Terve. Sinne kaksi tiedemiestä lähdössä tutkimaan jääpaksuutta. Jäätikölle. Jäätikölle. Tuntemattomalle jäätikölle Etelä-Suomessa. Viikko juhannukseen ja mieli korkealla. Ja me veikkaatiin tässä, että mikä mahtaa olla sorakerroksen paksuus jäätikön päällä. Onko se? Mä veikkasin 8 senttiä. Me tehtiin semmosia päätelmiä tässä, että mikäli se on riittävän paksu, niin se eristää, että se jäätikkö ei sula siellä alla. Mutta jos se on ohut, sanotaan 5 sentin sorakerro, todennäköisesti edistää sen sulamista. Me tehdään nyt vähän mittaus. Tossa. Hyvä merkki. Täällä on tämmönen este. Katsotaanko tää. On tää oikeesti lukas. Noin vielä takaisin. Nyt me ollaan täällä pohjoisrinteen puolella ja tää on ihan tätä soraa täys, tää on lohduttoman näköinen alue. Hei, täällä on lunta alla. Hei. Eihän siinä oo kuin muutama sentti vissiin. Ei siinä oo kuin muutama sentti. Täällä on kyllä enempi täällä rinteellä, jos katsoo näin, niin tässä on. No ei tässä käy se 5 senttiä. Mut voin sanoa, että tää ei ole lunta, vaan tää on jäätä. Tää joo, on ehkä jäätiköllä ollaan. Mennään tänne alemmat kattoon vähän, miltä näyttää siellä. Taas sinne lumiluolaan. Kato, mä veittään siihen, että kyllä tuo 5 metriä korkea, tää on tuonne pellon laitaan vielä. Ei se oikein pure, se on Älä saa vaan kiviä. Jos siinä pinnassa on kiviä paljon, niin sit se tylsä. Lähetään tuonne alas kaivaa. Vitsi, ja mä otin suksetkin mukaan. Laskemme tästä sitten. Rautakankio on tuossa oikein välinettä. Sottiin tota koraa päälle. Hirveen kovaa se on. Tää on kovempaa kuin se kuuluu. Tää on tarvasta. Ei tää nyt ihan pelkkää, ihan puhdasta jäätäkään ole. Tää on jotain tämmöstä ihmeellistä. Mikähän tää kylmää se on? Mut se on niinku tota... Mitä sä sanoisit? Tää ei oo suojalunta. Tää on niinku tämmöstä... Tää on jotain ihan uutta, mitä mä en oo nähnyt koskaan. Aika hurjan näköinen tää reunus täällä. Tuu kattoo! Saataiskohan me tehtyä lasketteluvideo tästä. Tässä on semmonen paikka, että puhvei ja oksat pois. Eikö se oo hurjan näköistä paikkaa? Onks tää joku hattu tuolla päällä? Mitä sä arvioisit, että tässä on korkeutta? Tässä... No on tässä yli 5 metriä. Yli 5 metriä kuitenkin jo. Sanotaan 7
7 metriä ehkä. Tää on ihan erilainen. Siinä on vähän vaaleampaa, joo. Tätä kuuta tyhjin pois. Muista menneinen puutakaan ei pois. Mitä on löytää taakse. Mä viime vuonna kadotin. Mä luulen, että se on jotain valkoista. Jos se muistavaa ja niin kylmä karkeaa. Meneen talveen kukin. Se on kuin eläimet, jotain jälkiä. Täällä etsi, ja täällä etsi. Kato. Mehukatti. Mitä tästä voi tehdä? Mä tarvin just kanoottia tämmösen äyskärin. Tosta leikkaa ton keula auki, niin tää on paras mahdollinen uusiokäyttöön tarkoitettu äyskäri. Tässä on leijolaudan siteet. Joo, katsotaan hyvät siteet tänne. Sidemateriaalia löytyy. Miten niin se olisi hienoa, jos täällä olisi tämmönen kilometripylväs, mutta onks tää semmonen? Katsotaan. Eiks niin, että tässä pitäis lukea, jos tää on katukivi se. Joo. Joku auraa vähän ronskimen rahassa. Mä löysin cocktail Gambina, vermuttia Gambina. Ginia. Ei vitsi, anna mulle. Siellä on tippa pohjalla. Tää on niin eksoottisesti. Täältä löytyisikin kokonainen viinapulla. Mut joku täällä on käynyt katon laskemassa. Tää on laskettelu. Talma Glacier. Joo, onko se tältä vuodelta? Voiko tätä käyttää 4 tuntia koululaislippu? Kakkone. Cross. Siis tästä saa jonkun alennuksen vielä. Tällä kupongilla kertaostoksesta -15%. Joku kameran jalka on jäänyt. Ei hitsi, nyt mä löysin nyt statiivin. Nyt on kyllä todella, ja saha löytyy. Sillä me talpeen. Ja sukset! Täällä on sukset. Kato. Ja monopalmiina kiinni. Ei hitsi, nyt vaan latua tekemään. Kato. Joku on jättänyt valmiiksi nää tähän, ettei kun hyppää. Nää on just sitä numeroa kokoa, mitä mulla on. Näköjään. Kuinka sattukaa? Kamera jalusta valmiina kuvaamaan.